No niin, tervetuloa taas PäärryTV mukaan. Totone, meillä on tällä kertaa Valtteri Moren täällä haastattelussa. Mitäs kuuluu, Valtteri? Ihan hyvä, kiitos kysymästä. Että pelit on kulkenut hyvin ja muutenkin on hyvä fiilis. Joo. Niin kuin tuossa Niko pätkässäkin jo sanottiin alussa, niin totone, että nyt on ollut aika hyvä putki tässä totone, ja ihan jopa hyvännäköistä pelikin hetki. Aloitetaan nyt ihan siitä, että ne kerros meillä jävä urat ollaan ihan lyhyesti tähän mennessä. Aloittelit Giffenissä, eikö vaan? Ja... Kyllä, kyllä. Giffenissä aloitin suunnilleen 5-vuotiaan pelaaja. Silloin taisi olla vuotta vanhempien joukkueessa. Joukkueessa, kun ei ollut vielä oma ikäisiä. Siellä mä pelailin sit niinku vähän eri ikäluokissa, silleen niin 10 vuotta melkein. Sitten olisiko ollut 14-15-vuotiaan suunnilleen, meni PK:han. Siellä pelasi pari kautta ja sitten sieltä klubi nuorempi B ilmoihin taisin tulla ja sitten täällä ollaan vieläkin. Right. Sano, jos muistan ihan täysin väärin, mutta eikö se ollut 2011, kun tuli paha loukkaantuminen? Joo, 2011. Ja sitten viime kausi meni vähän niin kuin paradellessa, voisi sanoa. No joo, siis varsinkin niin kuin alkukausi meni vielä niin kuin sen osittain sen takia niin kuin pieleen. Ja oikeastaan loppusyksystä alkoi niin tulla semmoinen terävyys takaisin, että niin itse huomasin, että alkaa olla kunnossa. Joo, sitä mä tuossa mietin, kun mä tätä kasailin, että sä oot vähän niin kuin uusi hankinta melkein tälle kaudelle. Niin kuin ne sanoi jossain isommissa maissa. Hei, ehkä jopa monien yllätyksiksi, niin sä oot ottanut aika tukevasti tuon avauksen paikan tässä kauden mittaan itsellesi. Niin, mitä fiiliksiä siitä, onko sä itse ollut yllättynyt siitä? Kyllä pakko sanoa, että niin kuin, kyllä minä pikkasen olen yllättynyt, mutta kyllä minä niin tiesin, että pystyn siinä niin pelaamaan, että jos niin, saa chance, mutta ei se niin talvella vielä hirveän hyvältä näyttänyt. Niin kuin, kyllä silloin kävi niin kuin, mielessä monta asiaa, että mitä pitäisi tehdä. Niin kuin, sitten jossain vaiheessa ikävällä, kun alkoi saamaan loppukäveessä niin peliaikaa, niin sitten se alkoi kulkemaan. Ja ihan tosi hyvät fiilikset sen suhteen, että sitä on niin venattu tässä pari vuotta. Aivan. Tehän olette melkein Tapsan kanssa pelannut, no melkein kaikki pelitavauksissa sun muuta. Tapsan kanssa on kiva pelot? On ollut tosi kiva, että ei siinä niinku mitään ongelmia sen suhteen. Kumpi tästä pitää enemmän jöötä siellä linjassa? Vai pitääkö kumpikaan? No kyllä se aika hyvin niinku tasan menee, mutta kyllä se vuorotellen aina hermostuu ja alkaa huutamaan. Että viime pelistä se minä huutaa ainakin aika paljon. Että. Joo, kyllä se vähän niin kuin mennään tilanteen mukaan, mutta ei siinä välttämättä kumpikaan niin kuin paljon enempää kuin toinen. Aivan. Mitä sä koet itse, että missä sä oot kehittynyt eniten sitten se 2011 debyytin? Mitä sanois, että no kyllä semmoinen niin kuin mielestäni semmoinen niin suoritusvarmuus nyt on ilman muuta niin kuin parantunut sen myötä, kun on niin pelannut paljon. Semmoinen niin kuin kyllä mä oon niin omasta mielestäni pystynyt pelaamaan vähän niin kovempaakin. Yeah. Varsinkin nyt niin viime peleissä on tuntunut niin siltä, että jotenkin se, että on tullut semmoinen, että niin saa pelata, niin sitten tulee semmoinen niin tatsi niihinkin. Niin. Silloin oli vielä aika kevyt rakenteinen, bambi jalat ja näin. niin semmoisessa fyysisyydessä nyt eteenpäin vähän mennä, mutta kyllä siihenkin niin pitää vielä parantaa, että pystyy olemaan kovempi. Aivan. Mitä sä kokeisit omat vahvuudet tuolla topparina yleisesti, tai missä olisi vielä sit parannettavaa? Kyllä mä pidän sitä mun niin kuin nopeutta ehdottomasti niin kuin hyvän puolena. Ja... Eikö sä ollut jossain 60 metrin testeissä aika kärjessä klubissa? Ei me niin pitkä leikin juosta, mutta olimme siis nopeus tästä jossain vaiheessa aika kärjessä. Joo, sitä mä muistelin. Että... Joo, ja sit, niin. Se on yksi puoli ja sitten omasta mielestä ainakin pallo onkaan ihan hyvä. Se voisi olla hyvä puoli. Ja sitten tämmöinen, niin kuin, tai mistä just sanoin, niin fyysisyys ja pääpelaaminen ja semmoinen niin kuin ohjaaminen, niin niissä on varaa parantaa. Oliko sinulla junnuna jotain esikuvia niin toppareista vai oletko sinä pelannut muita paikkoja niin puolustusta? Silloin Giffenissä minä niin kuin pelasin vähän joka puolelle. Ehkä eniten niin keskikentällä ehkä. Vähän tilanteen mukaan niin kärjäs, jos oltiin häviöllä ja se vettiin puolustuksessa. Sitten niin PK:ssa me pelasin oikeastaan laitapakki eniten. Sitten, niin kuin, en mä oikeastaan muista, että missä vaiheessa musta toppari sitten tuli.
Niin, muistako ihan väärin, että niin pelasit klubissakin silloin jossain debiuttikaudella laitapakkeilla? Joo, kyllä mä oon siinä pelannut niin klubissakin jonkun verran. Joo. Ehkä se toppari tuntuu omemmalta paikalta, kun siinä on pelannut enemmän. Aivan. Tota joo, mitäs tulevaisuus, tai mitä tota, niin haaveita kautta, turhia toiveita kautta, mitä ikinä tavoitteita nyt niin kuin uralle? Tota, niin. No tota, eteenpäin olisi tarkoitus mennä vielä, että joo. Toivottavasti tämä ei ole niin kuin se korkea hetki niin kuin uralle, että pääsisi vielä tota, pidemmälle vai johonkin ulkomaille, että se olisi niin kuin, niin. Ihan niin kuin elämänkin kannalta ihan siisti käydä katsoa vähän, minkälaista muualla maailmassa on. Että. Kyllä, kyllä. Ja futis tietysti on se niinku plussaa siihen päälle. Aivan. Hei, tota, kerro meille itsestäsi vähän. Sä oot ehkä vähän tuommoinen tuntemattomampi Jannu vielä suurelle yleisölle. Mm. Niin oot kyllä varmaan tämänkin jälkeen meidän yleisö on niin suuri, mutta tota, niin, kerro nyt meille vähän itsestäsi, millainen mies Valtteri on. No tota, en siis mitenkään erikoinen, että aika paljon vapaa-ajalla niinku vietä aikaa kavereiden kanssa käy leffoissa ja syömässä. Perheen luona ja tein niin kuin, olin Pohjois-Agen yhteiskoulussa, kävin yläasteen lukio ja sen jälkeen oikeastaan pelannut futis. Niin en ole paljon muuta tehnyt sen koulun jälkeen. Tota, leffoista tulikin mieleen, että sähän olet niin tuossa toisessa ohjelmassa, missä on rima vielä korkeammalla kuin meillä, vaikka alta mennäänkin, kun tota, niin. Ehti kysyä jo ennen meitä, tota, niin, että sähän olet elokuva vastaava klubibusseissa ja muuta. Niin, mietin, että mitä mä kysyn leffoista, niin kysyn vaan, että mikä on kaikkein oikein huonoin leffa? Kaikkein oikein huono? Mä en pysty tälleen kyllä vastaamaan, mitäköhän. Jos nyt viime aikojen semmoinen huono, mitä on nähnyt, on tää, mikä se oli Paperboy tai joku, missä oli Zac Efron. Se oli semmoinen, että oli vaan pakko mennä leffaan, kun ei ole mitään tekemistä. Niin kuin kaikki muut oli melkein nähty, niin mentiin katsoa sitä ja se oli aika määtä mun mielestä, että siinä ei niin kuin tapahtunut mitään. Loppujen lopuksi oli ihan sekopäin touhu. Eli ei voida suositella sitä. En suosittele. Hei, tota, tämmönen pakollinen kysymys, mikä on tässä kaikilla muillakin toppareilla tullut. Että, tuota, niin, toi Masse joskus talvella kertoi meille, että Timi Lahden maaninen katse pitää häntä öisin hereillä, niin onko sä itse huomannut tämmöistä samanlaista? Kyllä se, niin kuin, kyllä se tuntee tuolla treenikentällä, että se polttaa. Takaraivoa koko ajan. Joo, joo. Se on ollut kauniita silmittää siinä. Kyllä, kyllä. On. Niin, tämä äskettiin itse kysyä semmoista, että tota, niin, mitä varten sun pitää olla kopissa äänessä? Voitko sä joskus olla välillä hiljaa? Niin, tämä on varmaan Efon kysymys. Niin joo. Missä arvoit? Sanoit se sana mulle, että joku paha tulla, että olisit äänä mulle kuittaa, että kuka tahansa on hiljaa, niin sä sanoit, että puh, et ole välillä hiljaa. Kyllä siellä välillä tulee puhuttua, mutta yleensä siellä ei saa suunvuoroa, kun joku pitää show pystyä siinä vasemmalla. Kosovalaiset tota, niin, teknotsoja. Kyllä. Niin, joo, hei, Niko oli tosiaan viimeksi meillä haastattelussa ja tota, hän käski kysyä sellaista, että niin, kummat naiset on kauniimpia, suomalaiset vai thaimaalaiset? Okei, no. Ja tässä on varmaan joku tarina taustalla. No niin se varmaan luulee jo, että on varmaan tämä friendiltä tullut tämäkin kysymys. Pakko sanoa, että suomalaiset on kauniimpia. Okei. Okay. Ei siitä sen enemmän. Oltiin viime vuonna lomalla. Tämä on tämmöinen niin kuin, suolausyritys ilmeisesti. Joo, joo. Ei onnistunut. Ei onnistunut. Ei, pysytään tiukka. Hei, tota, meillä olisi toi Sebastian Manström tässä vaan käynyt haastattelussa. Ja, tota, niin, hänelle kävi vähän niin kuin mulle tota, niin, näissä koulun liikuntatunneilla, että se nyt jäi jäljelle, niin sun pitäisi keksiä nyt Manströmille tota, niin, kysymys. Okei. Tota, voisin pohjustaa tätä silleen, että mä oon kuullut, että Sebu ja Timi Lahti on kovia NR94-miehiä, ne vääntää sitä tuolla. Kuulemma monta sataa peliä pelannut ja mä halusin tietää, että onko Sebu ikinä voittanut yhtään peliä. Okei. En ole ainakaan ikinä kuullut. Me kysytään sitä, tota, niin, Filo saa hoitaa tämän tota, niin, ruotsiksi tämä haastattelu sitten, että okay. Tulee ensi viikolla tai jotain. Hei, kiitti Valtteri. Tota, niin, kiitos paljon. Hyvää syksyä, tsempit. Kiitos. Loppuun matseihin.